Mihin me ollaan mänössä? Uimaan. Tästä uimassa käy. Joo. Eli mennään tekee avanto. Mukava kun pääs lomille, niin pääsee taas puuhailemaan näitä avantoja. Ai tohonko me hypätään? Tuolta. Tohon. Joo. Mun mielestä tossa on aika hyvä. Tuppa tähän kattoo. No joo, on se aika hyvä. Se on hyvä. Se on aika hyvä. Hyvässä kohdassa, mutta... Oota, mä taion siihen avannon. Mites mä sen taion? Se on valmis. Ei sit se kovin vaikea tuo. Tosta vaan. Let's go. Do it. Okei, nyt pitää vähän rauhoittua. Kolme, 2, 1, menee. Ai että! Vähän toi oli käsistä. Veitsi vaan katso puhelimen linssillä, missä että joo, lunta, joo nyt kuulee kyllä sais. Vitsi se näytti ilmasta, että mä hyppään yli. Näytti. Näytti siltä, että mä tuun ihan tonne reunaan, mutta oikeesti mä tulin aika keskelle. Ehkä jopa etureuna. Uimaan. Näytti tulee vessiin. Joo, noniin. Nyt! Nyt on tän talven tavoite saavutettu. Asia pistetty.